Tosiaan voittaja niin on ihan tosi hyvä edustamaan Lahteen, mutta myös ihan koko Suomeen. Voidaan lähettää tästä samoin, ettei mun puolesta ole kilpailemaan niissä Universumin kilpailuihin. Niin, mutta myös Lahdelle ihana voittaja, joka on ja säteilee ja on voittanut, koska on niin upea kokonainen pakkaus ja hän on... Celia Kolum! Dear ladies and gentlemen, I'm glad to tell you that Miss Eco Team Finland 2024 is Sunny.